Tero ja minä olemme ystäviä, vaikka täysin erilaisia, tykkäämme eri asioista. Tero tykkää viinasta, minä käyn lenkillä, Tero polttaa tupakkaa, minä olen raitis. Tero tykkää pojista, minä tykkään tytöstä, Tero käyttää hametta, minä käytän housuja. Tero haisee kakalle, minä haisen ruusulle, Tero on ruma, minä olen komea. Tero on tyhmännäntä, minä olen älykäs, Tero on länkisääri, minä olen pihkipolvi. Tero on sakilainen, minä olen herrasmus, Terolla on psoriasis, minulla on puhdas olo. Tero on lyhyt, minä olen pitkä, Tero on laiha, minä olen mattera. Tero ja minä olemme ystäviä, vaikka täysin erilaisia, tykkäämme eri asioista. Tero on maalta, minä olen kaupungista, Tero on naimisissa, minä olen vapaa. Terolla on velkaa, minä olen varakas, Tero kulkee jalan, minulla on auto. Tero on kusipää, minä olen joviaali, Terolla on vaikeaa, minulla on hyvin. Mutta yksi asia meitä yhdistää, joka on meille hyvin tärkeää. Sillä molemmilla on jäänne poiki sieltä. Dosti hum nahi todenge todenge tum magar tera saath na chhodenge.